Ho, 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 ho. Tervetuloa joulukalenteriin, luukkuun numero 2. Ai, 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 mitäs meillä tänään on? Meillä on tänään Bloody Birthday. Kyllä, naiset ja herrat, se on Bloody Birthday. Ja se on nimenomaan sen takia, koska sattuu olen semmonen, että mulla on tänään syntymäpäivä, joten ajattelin nyt sen kunniaksi ottaa Bloody Birthday. Ja tietysti myös senkin takia, koska eihän mikään niin kuin tuo joulufiilistä paremmin kuin se, että kakussa on irtileikattuja sormia. Ja tämähän on tämmönen slasher-elokuva. En mä voi sanoa, että tämä on mikään klassikko, mutta niin kuin pientä kulttimainetta nauttiva elokuva. Tämä on, joukko lapsia on tässä. Lähdetään siitä, että tämän on ohjannut semmoinen tyyppi kuin Ed Hunt vuodelta 1981. Ja tässä on joukko lapsia, joka on syntynyt auringon pimennyksen aikaan. Ja niin kuin se yksi henkilö sitten selittää myöhemmin tässä, että he syntyivät auringon pimennyksen aikaan, heillä ei ole sielua. No, nämä kolme pikku paskiaista sitten alkaa tämmöisessä pienessä kaupungissa sitten tappamaan väkeä sitten. Ja kaikki ihmettelee, että kuka helvetti se voi olla se murhaaja. Mutta kukaan ei tietenkään näitä pieniä kullannuppuja sitten osaa epäillä ennen kuin on liian myöhäistä. Tämä alkaa tosi vahvasti. Siinä tapahtuu heti alussa kaikkea ja niin kuin sillä hauskasti. Mutta valitettavasti tämä vähän niin kuin sitten niin kuin, ehkä niin kuin, ei kuitenkaan niin kuin jaksa kiinnostaa koko elokuvan pituuden aikana. Ja tämä on lyhyt filmi, tämä oli mun mielestä joku 80 minuuttia tai jotain. Mutta niin kuin siis keskivaiheella tämä lässähtää ja niin kuin siis todellakin niin kuin, ja loppuratkaisu sitten on myös niin kuin siis niin kuin todella meh kyllä. Että niin kuin paremmankin tästä aiheesta olisi varmasti saanut. Tämä on mulla Betamax, tämä on Video Investin julkaisema äärimmäisen harvinainen suomalainen kasetti tässä. Tässä on niinku tämmöiset printatut tekstit. Se saattaa olla jonkun itse tekemä, mutta ruottinkieliset kannet tässä on. Ja kuinka ihanat ryppyiset molokannet tässä on. Äärimmäisen harvinainen kasetti tosiaan. Ja tää olisi ollut ehkä mun tuossa harvinaiset VHS-kasetit live-lähetykset. Kattokaa muuten se, jos et ole kattonut, niin olisi ollut siinä, mutta niin mä oon ehkä puhunut tästä aikaisemmin, niin mä en sitten ottanut tässä. Ja sitä paitsi tämä on Betamax, niin ei senkään puolesta kyllä. Mulla on tässä myös toinen julkaisu tästä elokuvasta, Pienet paholaiset Kolmoskanavalta. Mähän aina hehkutan Kolmoskanavaa, mutta täytyy sanoa, että tämä on varmaan yksi yleisimmistä Kolmoskanavista, tämä Pienet paholaiset. Että ei se huono, jos löydätte jostain, niin ei tämäkään huono hankita. Tätä on käytännössä mahdotonta löytää, siis varsinkin VHS, niin käytännössä mahdotonta löytää missä tätä Video Investin leikkaamatonta versio. Ai niin, mä unohdin mainita, että tämä on leikattu. Ja sitten se Dollar-videon julkaisu on leikattu. Tästä on nimittäin Dollar-videonkin julkaisu. Ja kyllä mun mielestä, siis mulla pitäisi olla se, mutta en muuten vitossakaan löytänyt tätä videoa varten. Että saatana viekö, onko joku pieni paholainen pöllinyt sen mun hyllystä? Niin kuin, jos mä löydän sut, niin I will fucking destroy you, man. I will destroy you. Come on, you have a problem, you're gonna die. Ei vaiska, ei tämmösiä pidä huutaa joulukalenterissa, nimittäin nyt ollaan kohta valmistautumassa joulurauhaa vai mitä. Mutta Bloody Birthday, tää on hauska, ihan hauska pikkufilmi ja olin muuten katsomassa tän Tampereen tuo elokuva-arkistolla. Se oli tossa ihan muutama viikko sitten, oli yllättävää kyllä, täällä Tampereella näytettiin tää tuolla Niagarassa ja vein Cats Matchin pojan kun mä lupasin synttärilahjaksi sille viedä se elokuviin, niin sitten kun tämä nyt tietysti tunnetusti tänä vuonna nyt ei kauheasti elokuvanäytöksillä olla brassailtu sitten, niin sitten mentiin kattoon tänne arkistolle tätä ja vähän jännitti, kun se oli sitten täyttänyt vasta niin kuin 12 ja sitten kun se on 16 oli ikäraja, niin vähän jännitti, että päästäänkö sisään, koska niin kuin aikuisen seurassa, niin pääsee 13-vuotiaat sitten K16 näytökseen. Mutta kyllä päästiin ja kaikki hyviä. Ja kyllä varmaan hänkin sitten tykkäsi tästä. Vai mitä, pistähän kommenttia, jos siellä kuuntelet. Joo. Ja hei, mun on vaikea kyllä kuvitella sitä, että tämä on Suomessa kielletty. Tämä oli elokuvissa kielletty, ei julkaistu niin kuin elokuvateatterissa, siis niin kuin se printti, mitä me käytiin katsomassa siellä Niagarassa, niin siis siinä ei ole tekstiä ollenkaan. Mä vähän ihmettelin, että mitä vittua tässä tekstiä, mutta ei ollut tekstiä.
Ja tota, siis se on kokonaan kielletty, ei päässyt elokuviin. Ja sitten tämä videokin vietiin sitten niin kun, vuokraamoista pois sitten tarkastamon toimesta. Mä en voi käsittää. Siis tämä on todella kesy. Niin kun, jo, siis senkin ajan standardeihin niin kun verrattuna tämä on todella kesy. Että jonkun verran siinä on verta sitten ja ei nyt oikeastaan mitään kamalan mieleenpainuvaa splatteria on. Että lähinnä varmaan se on ollut siinä se, että lapset on tässä ne, jotka sitten murhailee. Se on varmaan ollut se raskauttava juttu sitten, mikä on tarkastamolta sitten kirvoittanut tämmöisen KK-merkinä, en tiedä. Niin, oli tässä alastomuuttakin sitten ihan riittämiin, että no juu, niin, että herää kysymys, että minkälainen mies vie kummipoika tommosia kattelemaan, mutta niin kuin, hei, come on, come on. Come on. On sitä nyt pahempaakin jo katsottu sitten jo. Mutta Bloody Birthday, en nyt kauheasti voi suositella, mutta tää on ihan hauska kuriositeetti, varsinkin siis henkilöille, jotka pitävät yleensä 80-luvun filmeistä ja slashereista, niin kyllä tää varmaan kannattaa ainakin kerran sitten katsoa. Semmosta tällä kertaa, ei, ei, ei. Hei, todellakin, pysykää kanavalla, sillä niin kuin huomenna tulee jälleen kerran sitten taas uusi joulukalenteri about samoihin aikoihin, mitä tää tulee. Ja tuota noin, niin hei, pistäkää kommenttia, kirjoittakaa siihen kätö sinne, mitä olette mieltä tästä ja mitä olette yleensä mieltä pienistä paholaisista tai yleensäkin joulukalenterifilmistä. Onko teillä jotain toivomusta, mitä siellä luukussa voisi olla, niin hei, pistäkää kaikesta tämmöisestä kommentteja. Meikäläinen lukee niitä sitten kyllä. Mutta hei, minä jatkan nyt syntymäpäivien viettämistä ja menen ehkä katsomaan elokuvan. Se ei tule olemaan tämä, mutta kenties joku hyvä muu.